Se varmaan rupeaa kuulumaan sinne. Moro vaan, moti meni. Mites menee? Kiitoksia muuten followista myös. Taisi laittaa äsken followia. Minä en ikävä kyllä nää noita follow-määriä, kun mä yhdellä näytöllä tässä pelailen. Mutta tosiaan Dead Island 2 pitäisi nyt tässä pelailla. Kahto millainen peli on. Ja mä nyt joudutaan äänestyksiä säätämään sen mukaan, kun mennään. Palomies. Pelän liehillisellä ei kuulu paljon mitään. Oho, nyt tässä mennään ehkä vielä kovalle jo. Tuo on varmaan hyvä. Tässä oikein niinku tapahtuu. Miks tuo bussi oli tulessa ja kaikkee. Aha. Kiva tehty, ne on tyypit vaan tuonne. Ainakin kuuluu, että puhe on silmäriko kovalla ainakin verrattuna peliin. Perikolle, kun mä niitä, kun tää on sieltä uusi, tai no uusi, tämä huonompi mikki, niin asetukset on vähän mitä sattuu tässä nyt. Joo, no onko nyt parempi? Laitoin jonkun verran hiljaisemmat tuota mikkiä. En tiedä vaikuttaako millään tavalla mihinkään. Oh, sorry. Must be my own jacket. This'll do. Tää alkoi tein niinku kerran oikein mitään mulle tässä pelissä, niinku tää on aika sekaava vaan. Oh my god, you're Emma John, right? And Robert Steele? Can I get a selfie? This is 7-1 heavy, can't see him! Vähän pakko syy, että minkä takia ne ampu just raketit on lentokoneeseen. She always likes surprises. Niin, että tämän takia se näytti näitä. Tässä näkyy nyt jotain skillejä, mitä tuolla on. Amy regains stamina when hitting a zombie with a weapon throw. Amy gets a minor damage boost when she attacks isolated zombies. Toughness on huono, agility on, onko tuo niinku paras? Ikään kuin se on 5 palluraa. Mä haluan semmosen, mikä on niinku kunnon damage-mörkö. Peak health. Täältä olisi niin HP on iso, toughness on vähän isompi, stamina on resilience. Mitä se niinku tarkoittaa? Jacob gets a staggable minor damage boost when attacking in quick succession. Eli jos tää lyö niin monta kertaa peräkkäin, tässä saa pienen damage boostin. Critical hits when stamina is low, get a moderate critical damage boost and regain stamina. Tässä useampi tyyppi on. Täällä on critical damage taas kova. Bruno gets a moderate damage boost when attacking zombies from behind. No hyi, se on vähän. Sitten on boost Bruno's agility and heavy attack charges when he avoids attack with block or dodge. Se on hullun näköinen. Se on critical damage taas ihan syrkee. Haluan ottaa jonkun, millä olisi niin paljon damagea, mutta mä en tiedä. Täällä on. Danny's heavy attacks trigger a forceful explosion on impact. Mide?
Räjähys perkule. Ja saa HP:tä kun tappaa usein möllin peräkkäin. Minäkin mietin, että mä voisin ottaa kyllä tuo... Mitä se vielä muuta? Joo, minusta tuntuu, että me ehkä mennään täällä, koska räjähyksiin. Ai, voi vaihtaa kesken. No mennään tuolla, en tiedä. HP:tä kun hakkaa ja niin edespäin, niin kaikki ihan hyvää on. Nyt sit jos rupee jotain lagia tai muutossa striimissä näkymään, niin kannattaa sanoa, kun mä nyt on täällä sohvan telkkarilla, niin mulla resoluutio on huomattavasti isompi, mitä mulla olisi tuolla omalla koneella. Peliresoluutio on siis sama, mutta tää TV-resoluutio on tällä hetkellä kuin ihan ihme resoluutio, että mä saan, niin mulla on Windowsilla tää peli tässä. Jos ette huomaa, niin mä pelaan ohjaimella. So slow. Iso haava, et selviä. Selviämpäs. Lääkäri hiljaa, melkein lääkäri hiljaa siellä, kun et mistään mitään tiedä. No, 9% akku. Oh no. Time to go. Saanko mä joku aseen? Se on ihan jonnin verran hankalaa ohjaimella pelata. Oho. Damn. Oh yes. Someone else made us. Ah, niin tuolla on joku raketti, mikä minä missasin ihan täysin. Voisi myös printata jotenkin. Tuosta hyppää, kyykky. Tää hahmo kuoli ja... Hei! Over here! Tää peli sijoittuu helvettiin. Nyt voisin uskoakin, kun tossa oli joku haamuukko. Vääristöä, kun mä en ole keskitettynä tohon peliin nähden. Niin minäkin kun kahtuu vähän sivusta. Sitten tuo TV osoittaa vähän poispäin. Se pakko tehdä pikku pulss. Oho, olipa se vii. No, paremmin se on näin. Ei, minun ohjaat on. Send help. Kosketushääri. No niin. Something to smash, huh? Pakkille vähän vielä. Something to smash it with. Yeah. No niin. Miteks tuo other axe? Watch it there. It's not hoarding, if I'm sure I'll use it someday. Aina täällä vaan sattuu olemaan sitten niinku flashlight jostain tullut mukaan. Aa, tässä pystyy potkimaankin. Aika korkealle potkaisee kyllä. Tulee tuo niinku leuan korkealle. Blood. Blood everywhere. Tuolta räjähtää. Jep. Shaitna bogus. Ei vittu paskaa sankos. Skirt the flames. Hame tulee, eikö pitää?
No niin, mä tässä on pakko olla sprintissä saman tien. Odotettais tossa tunnin, mutta ei räähän just silloin kun menee niin jysähtää, niin se on se perus. Minkä päin? Tuonne. Noin. Loppi sitten ensimmäinen zombi vasta, mä voin lyöksyä turpaan. Almost there. Stop the firing, those bloody flares! Joo. No, siinä meni se merkitti. Hey, calm yourself. Anyone hurt? Just a few bruises. I think we got lucky. I'm Michael. Danny. This is fucking tremendous. Darling, I'm so sorry about Robert. Why? I mean, this is all his fault, the selfish wanker. Will you stop standing there and find me some fucking shoes? You're right, boy. You got blood coming out your ears like. What? I can't hear you. What? I got blood coming out of my ears. Well, I mean, what are we going to do? Not stand around here like idiots? People, this is Emma Jaunt. Grant. Of course you know what a huge star she is, Romero winner no less. You need to get her home to safety. What was that? Voi kyllä sanoa, että ei kiinnosta tämmöisessä tilanteessa niinku vittuakkaan, olisiko joku julkis vai ei. Got a pulse. Small mercies. Give us a hand then. Michael, help. Ai nyt kun se kuulikin jättää tuon miukkoon. It's too heavy. I think they're getting closer. We need to go. Look, we can't just leave him here to die. I mean, perhaps we should stay. Eikö sä vaan näki mitään muuta rupes tekee? Ei, ei, ei se voi nähäkään mitään, kun sille tulee korvista verta. Okay, Michael, if you're sure. Here is my address, in case you change your mind. Good luck. With friends like you, I'll need it. I'll call the army, send help. Juoppo Tier Gaming. What? Hey, are you ever drawn? Tarvinen paremman pelitulin, kyllä. Sure, fantastic. Bother at all. Off you go. Mikä se kemyönte? Get help. Mistä tuo zombi nyt tuohon tuli? You there. Give us a hand, would you? Hello? Fuck off out me face. Your weapon broke. They can be killed. Find a new one. I need a better weapon. Yeah. Terve. Oh yeah? Who else wants some? Hi. Tää ei kritikalla iskun. Oho, mikäs sarke tuo oli? Okei, elikkä kun tuota lataa... Sehän lähti. Avoid using heavy attacks or special moves to let recover. Kill maa. Mitä lisää? Ah, on. Aika paljon aseita. You're gonna die! Kunnon lunge tulee taas. Semmosta stamina muuten näkyy.
Ai, ilmeisesti tuossa alhaalla. Lol. Laita. Poink. Pahelepo. Toki ottaa peli alku, mutta siis... Sarke vaan täysin ja toink. Mitä se ei kuulu kerrasta? Potkastaanko sitä? Eiku X pitää painaa. No, sama asia tekee. Jaa. Joku piti nokata. Tuo. If I knock that tire down, it'll barbecue them. Räjähtää. Valkeni, mut ei oo jalkojakaan, jep. Fuck the lot of you. Right, where was I? Ah, ystävänkään vahtaa asetuksessa se kuu... Oh. Minnekäs siitä? Ah, niin sinä. To get out of this, like. Hey. Oh, Jesus. Oh, God. How the fuck did this happen? It's not meant to be like this. Deep breaths now. Have some water. Wake up now, Bjor. Can you hear me? Have a little drink of water for me. Do you good. Jaha. Fuck me, I was trying to help you. No, nyt on zombi. Aika kovasti tuo zombi lähti kyllä riuhtomaan, kun tota... repii niinku itse keskikropasta irti. Mitä siinä tapahtui? Rupasi toi breakdanssäämään tuo zombi tuossa. TVS on muun minuutin kuluttua, älä tee sitä! Woken up in worse places. Somehow I'm pretty sure I'm in Bel Air. What the fuck? Hope it's the right bit of it. Okay. Eikö mä joudu jonnekin tämmöseen paikkaan? Map to the stars. Okay. How much places on the other side of this mansion you'll need to fight through it to get there. Pan the map with boopity boop. Okei. Okay. Missä minä nyt niinku oon? Minä oon tuolla. Ja meidän pitäis päästä... jonnekin tänne. No, lähdetään vaan tutkimaan. Eikä siinä. Laittaa vaikka V-pointti tuonne. Legend. If I cut through this place... I'll come out right by Emma Jones.
Breaker's missing. On se, kun ei mikään onnistu. Eikö tuolta mennä sitten heräsi? Sprinttaminen nähtävästi ei vaadi staminaa. Open sesame. Katsotaan tehdä semmoisia taiketemputa. Mä näyttän niin ouvalle, kun on noin lähellä tuo. No niin. Näyttää vähän kivemmalle. Circuit breaker. Mitäs muuta siinä oli? Scrappi, vieläkin sanoi, että ei. Vaatamaan tämä rämpytys. Simulaattori. Kaikki vaan, kiitos. Tämä kuulostaa vielä mahtavalle, että onko ohjelmalla pelaa, niin... Kili. Ability to unlock dodge. Dodge plenty of punches and mosh pits. This is just. Loeppa tänne siellä. Tuo kyllä hyvä tuo kritti. Se olipa se säälittävä. Mikäs mulla äsken oli? Ei steel pipe. Tämä. No niin. Geralt of Rivia hommissa. Kyllä. Swordmasteri täällä. Not back off. Locked. Need another way in. Aha. Oh. Strike to teko. Tekee varmaan zombia hirveesti haittaa, mutta eikö se toinen meni? Hello. Tons of loot maybe? Mikä paniikkinappi siinä on? Eikö se vaan verta? Can't get through here. Aha. Perus tommonen salainen meistä. HP fullissa. Eikö sä et luotta kaiken mikä irti lähtee? Niin. Kitara. Okei, tänne pitää mennä. Break into the panic room. Tuo pitää hajottaa. Ootko tuo siis? Mitenkö se voi olla paniikkihuoneessa ja sä oot onnistunut tänne niinku... Okei, tämä on niinku surkeata toimintaa, kun ikinä ootkaan. One left melter in my way. A keycard. Onks täällä musiikkista saamaan? Eiskö me ottaa joku ase käyttöön? This panic room definitely lived up to its name. Joo. Minähän tää sit... Aha! Tuolle. No missä tää nyt tuli näitä zombeja? Mikäs juoksija sinä oot? Mitä? Et sä dodgea osaa? Ai, mun olisi painaa sinne jotain. Ups. Nope. Mä en tiedä, kuka siellä follas, mutta kiitoksia followista. Mulla ikävä kyllä ei näe nuo followit tässä näytöllä, niin en tiedä, kuka siellä followas, mutta... Kiitos. No, sähän meni hyvin. Joonas 67, no niin. Kiitoksia vaan followista. Mitenkäs menee?
crappiä. Tää hahmo on ihan livestreamaa ja aina sitä kun kommentoi kaikkea. No niin, pitää olla. Oma elämänsä livestreameri. Otetaan vähän piriä suoneen ja sitten lähdetään taas. Emma's place should be through here and out the back, I think. Oops. Did not mean to do that. Hoppista käkkä. Mä oon ajattelut, että täällä olisi ollut tommonen hälytyssysteemi. Paljonko teitä täällä yhdessä paikassa on? Ilmeisesti aika paljon. Meilläkin kuuluu joku ääni jossain. Hope is from the other side. Ah, perus shortcutti. No eikö mukaan oo tämmönen meno? Ois ihan viimeisen päällä halunnut mennä tuonne rööriin. Siis mä en edes hyötynyt mitään tosta, kun mä tuhosin tuo. Kyllä täältä pitäisi joku rare katana olla tai joku tämmönen. Oh, kirkasti. Etkä mukaan meinaa herätä. Ihan varmasti sinä nousit ylös sitten kuitenkin myöhemmin. Ihan sataa varmaa asiaa. Mikäs mun pääkalassa on vikana? Open from the other side. Eiks mun voi vaan heittää vaikka tiilikiveä tosta läpi? Eihän toi niinku niin hankalan näköistä touhua oo. Aha. Perus home gym täällä. Kaikki pitää luutata. Pitää vaan pystyy. Okei, no tämä on. Onko täällä joku sauna? Pitäisikö se vaan aukata se ovi? Ah, no ei sitten. Miten tuo lapio tuli tuolta? Hoin the... Oh, no joo, en. Se oli joku taitettava lapio se. Osissa, niin se vaan kasautui itse sit. Aha. Siellä on möllyköitä. Käy sen sit täällä. Mä en tiedä, pitäisikö tuo sisäpaikka tutkia ensin ja sitten vasta lähtee ulos. Hope is from the other side. Miksi? Ja mä tähän selvästi vois hajottaa nuo. Mun mielestä ainakin niinku ihan selvästi. Kun mä näin jalat puutu tässä sohvalla istun. Mut käydään tää sisämmästä ensin. Vaisi tänne mun ilmeisesti pitäis niinku tulla kiinni. Ehkä mennäpä sitten ulkomäestä ensin, koska tänne pitää tulla. Ah, mä en tässä käynytkään vielä. Emma Jones is to the left. Unless I miss me, Mark. Def not the right pool for a quick dip. No matter how hot it is. Teekö mä saisin sähköä tuonne? How do I get electricity in there? Tuossa menee piuhan. Okei. Okay. Ai, pitää olla vieressä täällä. Ai! Herranjumala, nyt tulee osumaan äkkiä sitä tavaraa. Nyt löin vähän ohi. Ottais työ isoja.
Kimaks se hyppäs tuolle. Joo. Näistä olla tunti turpaa justiinsa. Mikä homma tossa tuli, niinku näkyy, että tämä sähkö on täällä. Mutta niinku, mä voin tehdä sille mitään. Jota niinku selvästi on semmoinen, että olisi voinut sähkön laittaa. No, eipä siinä. Loot! Kaikki loot, että sehän on sille ylös. Hyvä. Täkä löytyy lisää pervoja. Ai. Juu, on kyllä rikas perkule ollut täältäkin, jos tämä joku julkisten alueen, niin eipä tuntut ihmekään ole. Aha, terve. Osuu vähän ohi. Jumalauta. Kunnon jysähys, kun osuu. Sitten vaan pitäis kaikki messiin täältä, pitää vaan irti lähteä. Okei, no sinne ei ole näköjään ainakaan menossa. Aa, nyt me ollaan täällä. Selvä. Shortcut. Dark Souls. Mikä tekee voitte kitaraa sieltä ja hakata sillä kaikkia paskaksi? Hirveesti scrappia täällä, mikä ei tietenkään haittaa mitään. Pystyy varmasti craftailemaan kaikkea puuppia sille enemmän tai myöhemmin. Oli mukava, kun pystyi siis, mulla on tuo mikki tuossa TV-tasolla ja sitten minä itse röhnätän tässä sohvalla, niin mikäänpäs tässä peilalla. Mä tiiisin, että tuo varmasti kuulostaa vähän kaukselle tuo mikki, mutta sille ei maha oikeastaan mitään. Tällä hetkellä ei pysty parempaan. Jaa, ja skräppi. Miks täällä on niinku ihan ihme metalliskräppiä porukalla niinku oikeesti? Improvise. Tuo ilmeisesti niinku vaihtaa. Joo, tuo vaihtaa niinku suoraan. Jos painaa pohjassa nappulaa, niin vaihdellaan suoraan noita aseita. Onko alussa tää peli? Joo, ihan siis just äsken aloittanut. Niin, no en nyt ihan niin alussa kuin voi olla, mutta käytännössä ihan alussa kuitenkin. Alapa kahtaa, hieno homma. Pahoittelen sitä, kun tässä ei webbikamera ole, eikä oo äänenlaatu meikäläisellekään ihan niin hyvää. Mutta eipä se nyt luulisi tätä ihan hirveästi haittaavan. Varmaan parantaa vaan sen meikäläisen naamaa näy. Mutta on tosiaan vähän huonompi mikki käytös tällä hetkellä, kun tässä olohuoneessa röhnetän menemään. Täältä pääsee vielä jonnekin. Täältä löytyy. Aa! Se ei tehnyt paljon mitään. Anna minä polkaisen sitä, kiitos. Anna takaisin. Hoi! Hoi! Ja vielä hoi! Aa, tuo kuolema, että se oli niinku tota... Töks mä kyselkä? Ei. Et sillä ois jäänyt vielä milli HP:tä. Tää on hyvää kontenttia, on parasta ikin. The best. Tuli sitä mielellä vaan se, mitenkä se menee se kappale. It's the best, eiku, oliko se I'm the best, vai eiku he's the best. Around. Digi di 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 di.
en yhtä muista mitä kappale tuo on, kuitenkin kuin After Tiger. Hulgugue is pupu. Kylläpä niitä on paljon täällä. Minus 30 täältä, tai huonompi poweria tos. Ops. Ah, ei ollutkaan. Olikin vaan vaatteita. Niin, tässähän minä tosi äsken jo ollut. Joo, kyllä täällä oli pari paikkaa, minne mä olisin voinut vielä päästä jotain kautta. En tiedä yhtään, että mistä. Oli pari ovea tuolla jossain, minne minä en päässyt, mutta niin, varmaan teistä pääsekään niin jotain muuta kautta. Ei mitään hajoa mistä, niin voi olla, että mennään vaan ihan eteenpäin. Paitsi täältä pääsee sivusta sinne sitten. On nimittäin kuin 8 miljoonaa. Fuse needed. No se on... Minä tuonne! Siis, mistä mene siitä välistä? Dum dum. Onks täällä jotain muuta? Pelaa tällä puolella. Okei. Mitäs täältä tapahtuu? Siinä on ihan selvästi vaan tää shortcutteja tai tämmösiä. Miks mä niinku olisin tänne halunnut takaisin tulla? Mikä homma on? Mennäpäs tämä paikka. Locked! Well, fuck! Onnistuisinkohan minä jotenkin pukittamaan itseäni tonne huoneeseen? Hetkinen, se huone on ollut täällä. Hähähä, se tulee yläpuolella. Täällä. Ihan varmasti joku tapa, millä tonne pääsee ennen aikojaan. Voinko minä edes vähän luutata? Antakaa se yksi pullo mulle siellä. Jotain pientä. I can do this. Jaa, no en mä pystykään. No, ehkä mä mennään eteenpäin. Need a code. No. Ja nyt ei kun ehtimään sitä. Ei sitä voinut äsken löytyä sitä, kun minä juoksin läpi tämän koko paikan. Detective Danny's on the case. In an investigation, search for clues to progress. Your compass will turn yellow while you're in investigation area. Just trash. Just trash. Okei, eli tässä nyt not here. Ruvettiin salapoliisiksi. Jei! Hetkinen. Ei kun niin, se portti oli tällä puolella lukos. Enkä mennä oikeesti voi niinkun... Nyt... Jaa. Selvä. Voinko tämmöstä mä harvemmin sen turhalle. Voinko tänne mennä ylös? Nope. Täältä löytyy. Aha, tyyppi vaan kaatuu. Mä voin... potkasin sitä päähän on sitten. Vai tallaa sen pää. Firefuck. Eikö siis track? Mitä vastaisit, jos joku kysyi sulta, että ootko kovaa jätkä? Danny, se ei pidä tiiä. Varma, että näin tällä hetkellä ainakaan. Oot kovaa. Mutta luultavasti, että no en. Aha, siellä menee semmonen laatikko. Siellä kuuluu hirveästi mölyä.
Oh, my head. No hangover compares to this. Mistä se otti just kiinni? Se reuna on tietkö vähän ylempänä siellä, hei. Joo, no, otan vaan siitäkin sit. Ei sinne mitään. Toimikat se noinkin. Just need a nap is all. Just a quick little kip. Open door? No ei sit. Hellurei. Get in! It's crazy everywhere. It's a miracle you didn't get bit. I did. Ew, is that? Jesus. Ew. Sick as a small hospital. Where's Tom? Good. Get away from this house. Ray, what are you doing? Give me the gun. No! You have been bitten. You will turn. Eat us, I know. I've seen it now. Get away! Freya, they were at the crash. I invited them. Just give me the... No! I will not have this devil in my house. Your house. You may have snuck your whole family in the moment I was gone, but this is still my home. You abandoned me. Well, I'm back now, and you are still my housekeeper, so give me the bloody... Gun. Fuck's sake. Here. After party's over. Need to crash, Mike. We've got a problem. Our friend here has been bitten. So? What the bloody hell does that mean? It means that we'll turn into a beast. We must kill him. This is not a fucking movie. I'm not killing them. It's definitely not my job description. Pitäisikö minä puhua jotain, että niinku... Sitoukaa vaikka minuut. Ketä hän just ampuu? Tai mitä? Muistaako paljon Dying Light 1? Mä en oikeastaan muista ollenkaan mikä siinä oli, minkälainen alku oli Dying Light 1. Mä kuitenkin sitä on pelannut. Mut se oli siis se parkour-peli justiinsa. Itse mä Dead Island 1 on pelannut, Dying Light 1 on pelannut kanssa. I've not been shot. Michael fainted and the gun went off. Fucking idiot almost hit me. No need for these. Fever's gone. Feeling fine as a blue sky. You do seem better. And the bite's healing too. But you're staying locked up. But the fever's gone. That proves... No, it proves nothing. Okay? We people are eating each other out there and... No one knows anything about what's going on, and I can't get hold of my agent or my manager. I'm a sight more use than an agent right now, darling. You can trust me. Nice try. But trusting people never worked out too well for me. Emma! Can I ever get 2 minutes away from here? They're surrounding the house! They're trying to get in! Give us the key to the cuffs! I can help! Shit! Okay, they're toy cuffs. Just press the button. Come on! Fuck's sake. Everything in this city is fake. Aha. Abilities, new cards available. This is the skill deck. Skills are combat moves and bonuses that appear as skill cards, which are found or earned while playing the game. Your deck is how you create and tweak your playstyle by choosing which skill cards to equip. Okay, selvä. Joo. Selvä. To be used, a skill card has to be equipped in an unlocked skill slot, which comes in 4 tiers. Okay, slots are unlocked as you progress through the game. A slot can hold any card from its corresponding tier. Okay. Selvä. The first tier abilities are your bread and butter combat moves. Ugh. They are auto-equipped as you unlock them by playing story quests. Look, you've already unlocked your first ability. You can swap them out anytime if you want others you prefer. Okay. Survivor skilling out. Yeps. Indulge in a vicious cycle of death, slay a zombie for a minor boost to damage.
Joo, kyllä me ehkä tuolla mennään. Joo, selvä. Mutta nyt mä teen semmoset aikatempot, että mä käyn laittamassa luultavasti vähän silmätippaa silmään, koska meinaa kuivaa silmät, niin ihan hetkinen menee tulee kohta takaisin